Nautus lähti. Hei paralla. Katsot Elite Dangerous nimistä peliä. Ja nyt ollaan erittäin kaukana maapallolta, mutta miksi juuri nyt on aika tehdä video aiheesta lähinnä matkan edistyminen ja nähtävyydet matkan varrelta. Niin nyt ollaan juuri sellaisen nähtävyyden varrella, nimittäin katsokaa mikä tuolla on. Tässä on ihan normaali tähti tässä etualalla. Siinä näkyy sen nimikin ja etäisyys valosekunteina. Mutta sitten täällä on valittuna toisenlainen tähti. Hieman erilainen tähti. Nimittäin neutronitähti. Siitä lähtee nuo tötteröt ulospäin ja niin kuin se pyörii niin kuin monet neutronitähdit muutenkin, mutta mikä tässä on erikoista, niin tää pyörii aivan älyttömän lujaa. Miksi? En ymmärrä. Kauhea tehosekunta. Hirveä vatkain. Ja kuvitelkaas, mun piti lentää tommosen läpikin vielä. Olin hieman peloissa, niin tuolla näkyy laivan spekseissä. Toisaalta laivan kuvan alla lukee Jump Range ja siellä on 187 valovuotta. 206 johtuu siitä, että mulla on vähän polttoainetta mukana, niin kuitenkin, saavuttaakseni tuommoisen hyppytäisyyden piti lentää tuosta läpi. Ja hetken kyseenalaistin itse, tahdonko varmasti tehdä tämän. Ottaen huomioon, etten tiedä, että aiheutuuko sitä mitään vahinkoa, mutta lennetään nyt läpi toisen kerran. Ei se satu, totesin. Näyttää vaan vähän. No, toivotaan, että kukaan saa epilepsia kohtaista tästä. Jotkut näistä pyörii hyvinkin rauhallisesti, tää on lähes paikallaan. Yep, beyond safety limits. You bet. No joo. Mut semmonen vatkain. Missä sitten oikeastaan ollaan? Katsotaanpa sekin tässä. Itse seuraava reittipiste tuolta aika kaukaa. Tuossa 163 valovuotta. Lock destination. Sitten nokka sinne päin ja vähän niin kuin näin. Annetaan sen kruisailla sinne sillä aikaa, kun hämmästellään galaksin karttaa. Tässä on lähikuva paikasta, jossa olen. Ja tässä on linnunrata. Hyvin suuri. Wehe. Jos joku ei ole jos joku ei tiedä linnunradan koosta mitään, niin noin 100,000 valovuotta täältä reunalta tänne reunalle. Siis tänne, minne se suunnilleen päättyy. Tällä nyt niin varsinaista rajaa on, mutta jossain vaiheessa tähdet vaan käy. On hyvin harvakselta esiintyjä, ainakaan tässä pelissä, niin tänne tyhjyyteen ei ole sijoitettu yhtään tähteä, joka olisi löydettävissä. Kun ei sinne kuitenkaan voi lentää, ainakaan näillä laivoilla, mitä täällä on. Mut kuitenkin, maakin löytyy täältä. Tuolla lukee Sol, siellä on toi punainen merkki, koska mulla on siellä yksi mun laivoistani. Tuossa. Katsotaan galaksin aurinkokunnan karttaa. Näin. Ja onko mä tuolta lähtenyt? Galileo vai mikä se oli? En minä muista. Saatan mä lähteä Marsinkin. Ei, kyllä mä mun mielestä lähdin maan kiertoradalta. Tai kuun kiertoradalta. Jompsin kumpsin. No kuitenkin, siinä näkyy meidän aurinkokunta ja kaikki nämä loputkin pikkukivet, mitä täällä loppujen lopussa pyörii. Persephone. Mä en tiennyt, että täällä on tämmönen planeetta. Tai kivi. Persepuhelin. Selvä. Okei. Pitäis olla aikuinen eikä naurata tämmöselle jutulle. Kuitenkin. Nyt ollaan... Noniin, miksi mä sulin sen? Ollaan siis kaukana. Tonne maahan on 54 000 valovuotta karkeesti. Ja reitti, jonka sieltä olen lentänyt, niin on suunnilleen tällainen. Tuosta noin galaktiseen etelään, lounaaseen, sitä kautta länteen, ja täällä taas puikkilehtinyt vähän sen. Siniset merkit on vaan mun reittipisteitä, ja niiden välillä on suunnilleen suorat linjat. Joskin joissakin tämmöisissä kohdissa, missä ei hirveästi näy mitään tähtiä, niin tää lentätähtiä on sitten vähän harvakseltaan näin, niin täällä on jonkun verran ollut vaikea matkustaa.
pitää hyvin tarkasti katsoa, että minne menee, että pääsee varmasti poiskin sieltä, ettei vaan joudu umpikujaan. Mutta täällä ei ole mikään ongelma, täällä on tähtiä pilvin pimein. Ja tuossa on tuommoinen tähtisumu Nebula, jonne mulla tällä hetkellä on tuo mun reittini, koska mä ajattelin, että käyn tsekkaamassa sen. Alun perin piti täältä mennä suoraan tuonne Beagle Pointtiin, joka on kutakuinkin kaukaisin paikka, noin niin kuin maasta katsottuna, mihin täällä galaksissa voi päästä. Se on nimetty uudestaan jonkun tutkimusmatkan jälkeen. Tietysti ihminen ei ole niin aikuisten oikeassa elämässä ole siellä käynyt, mutta täällä kun vuosi on 3303, näkyy tuolla vasemmassa yläreunassa, niin nyt galaksin sisällä matkustaminen on jo verrattain nopeaa. No joo, tavoitteena mulla olisi kuitenkin mennä vähän pidemmälle, kun toi sen takia mulla on tuommoinen laiva, jolla pääsee hyvin harvassakin tähdistössä liikkumaan. Niin. On sitten liikkunut myös harvassa tähdistössä. Ja semmoisten alueelle läpi, jossa on semmoisia tähtiä, joissa ei pysty tankkaamaan. Niin sen takia mulla on suuri polttoainetankki, vaikka se nyt tosta näykkää, että polttoainemittari on silti samankokoinen. On tuolla pienellä lukee fuel tuolla oikeassa reunassa koelautaa. No kuitenkin 96 tonnia polttoainekapasiteetti, kun normaalisti tässä laivassa niin 32 tonnia. Että mitäs muuta ihmeellistä? Ulkoavaruus ei tietenkään pysty korjaamaan tätä laivaa, niin kaikki mitä damagea otan, niin kaikki on itse kestettävä tai sitten korjattava se, mikä pystyy tällä ylläpitoyksiköllä, mikä meillä täällä on. Auto Field Maintenance Unit. Alright, se ei pysty korjaamaan itseään, siinä on 95% enää healthia jäljellä. Tai se on ottanut pikkusen damagea, kolihuoja. Ehkä kiehunut välillä pikkusen, todennäköisesti kiehunut. Ja aika suuri, frameshift drive, eli tää mun hyppymoottori, niin se ei tykkää noista boostatuista hypyistä, millainen nyt on kohta tässä edessä. Mutta se voidaan tehdä saman tien. 163 vuotta. Yleensä hypättäisi noin 40 vaan. Tää on nyt 4 kertaa pidemmälle kuin ehkä normaalisti. Ja sillä näkyy se muuten se meidän Nebulakin tuolla kaukaisuudessa, tuommoinen erikoisempi nypykkä finni, mikä lie. No ja sit mennään jossain ajan ja avaruuden välissä. Pum. Ja nyt ollaan 163 valovuotta kauempana. Kuultiin äsken. Ja näin. Aurinkokunta on skannattu. Tankkaan tässä parhaillaan tuosta tähdestä. Ja sitten katson samalla, kun tähtäilen tuohon seuraavaan reittipisteeseen tonne. Ja käynnistän tuon hyppymoottorin sitä kohti. Tarkastan, että onko tässä aurinkokunnassa mitään mielenkiintoista. Vähän niin kuin maankaltaisia planeettoja. Ei näy. Näyttäisi maankaltaiselta planeetalta luonnollisestikin, jos olisi. Näin. Tää uusi hyppy. Tällä kertaa vaan 40 valovuotta. Mut joo, keskimäärin semmosen minuutin kestää matkustaa tuonne 40 palavuotta ja mitä sinä nyt saa matkustusnopeudesta, tai 40 sekuntia, 50 sekuntia, jos oikein nopeasti tekee, niin tämän laivan matkustusnopeus on pitkällä aikavälillä semmonen 3000 valovuotta per tunti. Niin. Eli 3000 kertaisella valon nopeudella. Ei tietenkään valoa nopeammin. No niin kuin periaatteessa vaan vähän taitetaan avaruutta sillä lailla, että hypätään niin kuin osan avaruudesta vain yli. Hei, oliko tarpeeksi monimutkaista? Hyvä, että oli sikäinen ymmärrä. Mut kuitenkin, tähän matkan varrella on mahtunut kaikenlaista enemmän ja vähemmän mielenkiintoista ja omituista onko tää luontoa? Avaruus? Ehkä on, ehkä ei. No sanotaan luonnonilmiötä ja erikoisia planeettoja ja kauniita planeettoja. Oi kato, 2 tähteä vierekkäin. No nyt lisäksi on vielä joku yksi täällä. Ei se mitään. Tuonne mennään. Niin.
erikoisia planeettoja, ja sitten kun on laskeutunutkin joillekin kiville hakemaan materiaaleja lähinnä tuota hyppyboostia varten, mitä sitten pystyy itseksi tekemään. Tietynlainen aine. Täällä mulla on synteisissä FSD injection. Okei. Ei pysty katsomaan kuin hypätään. No, ja seuraavassa reittipisteessä. Niin. Inventaario ja FSD injection. Niin tuolla on joitakin materiaaleja, joita tarvitaan. Erinäisiä määriä, että saadaan lisättyä tota aluksen hyppyetäisyyttä. Plus 100% tässä tapauksessa, eli tuosta tämänhetkisestä, mikä se on, 51 valovuotta karkeasti. Vähän alle, sanotaan 50 valovuotta, niin sen saa lisättyä noin 100% tuolla. Tai 100% 100 valovuoteen tuolla boostilla, mitä pystyy itse rakentelemaan. Tällä hetkellä mä pystyn tekemään niitä noin sen 20 kappaletta, eli 10 pitkää hyppyä yhteen suuntaan ja 10 pitkää hyppyä takaisin. Ja kun tämä pystyy käyttämään 5 tonnia polttoainetta per hyppy, niin sitä voi laskea, että 50 tonnia polttoainetta pitäisi mahtua mukaan, ja mullahan mahtuu sen verran mukaan. Tietysti viimeisimmät hypyt, kun polttoainet on kulunut, niin ja laiva on vähän kevyempi, niin voi sitten olla vähän pidempiä. Mut joo, ihan niin kuin äärimmäisten avaruuden tai linnunradan kolkkien tutkiskeluun tarkoitettu laiva tämä. Pangoliini. Murahaiskäpy. Se on semmonen elukka. Voitte kuulata. No joo, anyways. Katsellaan jotain hienoja kuvia, ja jos niitä tarvii jotenkin selittää tai selostaa, niin selitän tai selostan, ja muussa tapauksessa niin vain jatkan hyppimistä.
pahoittelen, se oli hieman hiljainen laskeutuminen. Piti keskittyä, en ole vähän aikaa laskeutunut. Mutta toivottavasti nautit noista joistakin kaunista ja joistakin vähän vähemmän kaunista kuvista, joita matkan varrella on napsinut. Sammuttelen tässä laivaa jonkun verran. En tarvi. No joo. Loput olkoon. Laskeudun tämmöselle jokseenkin kaukaiselle planeetalle. Tai sitä on ihan vaan kivinen kivi avaruudessa. Horintushontissa tuolla näkyy linnunrata. Ja sitten siellä suoraan edessä näkyy tuossa Ship Secure -tekstin yläpuolella näkyy toi nebula, mihin oltiin matkalla. Mutta matka tästä eteenpäin on jokseenkin sama, mitä noilla kuvilla näkyy, ja aika pitkälti se, mitä tältä videolta ilmi käy. Ja millään ei ole mahdollista, että voisin kaikkea kuvamateriaalia pistää videolle. Ei niin, että sitä videosta tulisi vielä jotenkin järkevästi katsottava, koska sitä oikeasti on niinku vuorokausien edestä sitä kuvamateriaalia. Oikeasti paljon. Koska joskus mä oon vaan unohtanut nauhoituksen päälle. Niin ja niin. Olet lentänyt. Mutta käydään ulkona. Tuolla näkyy toi punainen piste, mikä on itse asiassa taitaa olla meidän aurinko. Vai onko? Kyllä, se on aurinko. Punainen aurinko täällä taivaalla. Joo. Näin matalalta tätä ei tarvitse nähdäkään. Niin kuin näkyykö? Juu, tuolla se on. Siellä on meidän Siellä se taas on tuo kohde, johon ollaan matkalla. Onpas täällä liukasta. Renkaat lukossa. Liukuu vaan. Mutta. Mä varmaan striimailen, kun pääsen tonne päin, ja siihen asti matkustelen ylhäisessä yksinäisyydessä. Ja tein sen yhden pilottijakson tosta matkapäiväkirjasta. Olkoon tää nyt sitten se toinen jakso. Tästä tulee ehkä joku kolmiosainen tai jotain vastaavaa. Kun tää on huomattavan yksitoikkoista. Vaikka nyt olisikin paljon kaunista katseltavaa näin, mutta se on kuitenkin niin yksitoikkoista tämän matkustaminen. Niin, se on vaikea tehdä mielenkiintoista montaa jaksoa. Striimi toimii paljon paremmin. Ja nyt koitan tällä hetkellä, kun katson maisemaa, niin koitan tehdä itse asiassa timelapsen aiheesta. Liikkuuks tää planeetta? Mut joo. Seurailkaa striimejä, siis tilatkaa kanavaa ja painakaa sitä kellon kuvauksessa, niin se täytyy nähtävästi nykyään tehdä. En tiedä, älkää kysykö miksi. Ja jos ei huvita, niin sitten ei huvita, ei tietenkään. Tästä saa jonkunlaisen kuvan tästä pelistä. Vaikka matkustaminen ja tutkimusmatkailu nyt on vain yksi pieni osa tätä peliä, mitä tätä voi tehdä, ei olisi pakko. Niin jos kiinnostuit, niin etsi ihmeessä lisää YouTubesta. Ehkä netistä. Osta ehkä peli, kokeile, opettele. Tää on vaikea peli. Niin kun oppia lentämään noita aluksia sun muita. Tässä on paljon nappeja, mikä on hyvä muistaa. Ehkä pakko muistaa, mutta on hyvä muistaa. Mutta voi aloittaa pienestäkin. Se on aivan täysin mahdollista. Mutta tämä oli toinen jakso. Tai toinen luku. Matkapäiväkirjaa. Vähän rennommalla formaatilla. Ei niinkään esikirjoitettua, koska tämä pelin ihan vaan lonkalta ja ihan perstuntumalta, niin sanotusti. Ja editissä sitten katsoin, mitä tästä loppujen lopuksi tulee. Niin jännä nähdä, mihin tämä johtaa noin kuin loppujen lopuksi. Striimi on varmaan auki, kun pääsen Beagle Pointtiin perille ja tuonne Nebulalle ja varmaan muutenkin. Ja pelailen striimille myös Farming Simulatoria ja Rekkasimulatoria ja ehkä videoitakin niistä. Tai siis ei ehkä vaan tulee videotakin niistäkin, koska niitä nyt on pyydelty, mutta semmonen pikku juttu tässä tapahtui, että pulu lensi pesästä. Eli asun nykyään omillani, ja en oo sitten ollut
kotona tai sitten kun on ollut kotona jommassa kummassa, niin tietokone on ollut aina siinä toisessa kotona. Ja sitten kun on ollut siellä oikeassa kotona, missä tietokone on, missä nytkin on, niin on ollut muuta tekemistä. Niin kuin tavaroiden järjestelyä tai siivoamista tai muuta. Tai sitten on ollut muuten vaan poissa kotoa kummastakin paikasta. Mut joo, ensi kertaan muihin pelailuihin, muihin jaksoihin, striimeihin ehkä, kenties. Morjens.